Viimeisen parin viikon aikana on tapahtunut niin hyviä kuin huonojakin asioita kotimaisen Counter-Strike. Eli mitä tapahtui Havulle Elisa Invitationalissa ja OG:lle Blast Premieressä sekä mitä ensin linarimuutoksille kuuluu? Tämän viikon videossa me käsitelläänkin nämä asiat nyt alta pois, jotta voidaan lähteä ensi viikolla taas puhtaalta pöydältä. Aloitetaan Elisa Invitationalista, joka oli karsintaturnaus Blast Premier syksyn showdown-turnaukseen. Mukana oli nippu Pohjoismaiden kovimpia joukkueita ja kotimaista edustusta turnaukseen toi Jesse sen linjalan Godsend ja ESM-turnauksen voitolla tiensä varmistanut Havu Gaming. Ja hei, laitahan kanava seurantaan, mikäli haluat pysytellä kartalla kotimaisesta eSports-skenestä. Ensin piti myös olla mukana turnauksessa, mutta he joutuivat perumaan osallistumisensa viime tipassa Jani Aerial Jussilan jäädessä toistaiseksi sairaslomalle. Mutta me palataan tähän vielä vähän myöhemmin. Ensin tilalle turnauksen tuli joku Never Heard tanskalainen Lyngby Vikings. Joukkueet sijoitettiin lohkoihin joukkueiden itsensä tekemän paremmuusjärjestyksen avulla, ja tämä tarkoitti sitä, että molemmat suomalaiset joukkueet pääsivät samaan lohkoon. Koska tarina kirjoittaa itseään, he myös voittivat avausottelunsa. Tämä johtikin siihen, että he kohtasivat voittajien ottelussa, ja Gansen pääsikin löydyttämään Havua oikein olon takaa. Eetu Savsahan komea yksilösuoritus ottelun alussa olikin niitä harvoja valonpilkahduksia siinä Havumetsässä. Otherwise all eyes would be on Ramp. Saw trapped behind the silo. And Fallix found another with the AWP, so Saw has to fight. The first is good, the second even better. And then he's low HP, the AWP has to take lead here. And Saw is doing so much work, he locks it down on this B-bomb site. Tästä Godsend eteni suoraan pudotuspeleihin, jonne Havukin kipusi myöhemmin voittaen Lyngby Vikingsin 2-1. Ottelussa Vikings otti vahvan niskalenkin heti vertikossa, vaikka he voittivat todella selkeästi 1-16. Melko kylmää kyytiä siis. Havu kuitenkin tuli pelin mukaan voittajan Dust 2 16-13 ja Nuke kääntyi selkeästi Havulle 16-3. Semifinaaleissa Godsentia vastaan asettui maailmanlistan ykkönen Heroic ja Havua vastaan vastaavasti tanskalainen Mad Lions. Godsentin ottelu Heroicia vastaan oli todellinen thrilleri. Ensimmäisenä karttana pelattiin Heroicin valitseman Nuke. Zen now left the clutch. 34 HP, they're doubling up together as well. He has positioned himself in an off angle they may not clear. Up and down he'll go. Zen the first, the second as well. Kartta voidaan laskea CT-painotteiseksi, mutta molemmat joukkueet ottivat 10 kierrosta terroristipuolella ja 5 CT:llä. Ja tämähän tarkoittaa tietenkin jatkoaikaa. Godsend ratkaisi ottelun heti ensimmäisellä jatkoajalla päästen ensimmäisenä 19 kierrokseen. Toisena karttana pelattiin Overpass, jossa Godsendillä oli mahdollisuus yllättää Heroic ja voittaa ottelu suoraan 2-0. Ja yllätyshän sieltä tuli, kun Zehnin johdolla Godsend raivasi tiensä Blast Premier Showdowniin voittamalla Overpassin 16-12. Koko ottelun sankari Godsendille oli juurikin Zen, joka pelasi ottelun todella korkealla tasolla. Numeroissa se tarkoittaa, että kahteen karttaan 64 tappoa ja vaan 44 kuolemaa saavuttaen huikean 1.41 HLTV-ratingin. Linjalan ottelun jälkeen julkaisema twiitti kuvastaa hyvin saavutettua suoritusta. Sen sijaan Havun ottelu Mad Lionsia vastaan ei tuottanut onnellista loppua. Ottelu alkoi Havun kannalta huonosti, kun he hävisivät oman karttavalintansa Nuken 16-10. Ensimmäinen puolikas oli kammottavaa katseltavaa, kun tanskalaiset pystyivät pysäyttämään lähes kaikki Havun hyökkäykset ja olivat hyvin kärryillä siitä, mitä Havu yrittää tehdä. Toisella puolikkaalla Havu pääsi jo vähän paremmin peliin mukaan, mutta se ei riittänyt. Havu kuitenkin onnistui ryöstämään Mad Lionsin valintana olleen Overpassin hieman yllättäenkin, sillä Havua ei tunneta kummoisena Overpass-joukkueena. Se on itse asiassa joukkueen vähiten pelattu ja prosentuaalisesti heikoin kartta viimeiseen 3 kuukauteen. Ryöstö kuitenkin onnistui luvuin 16-13 ja kohti treeniä kävi joukkueiden tie. Kartan ensimmäinen puolikas oli todella tasainen. Havu ei kuitenkaan pystynyt ottamaan tarvittavia kierroksia puolustuksessa ja Mad Lions voitti puolikkaan 8-7. Kun tanskalaiset siirtyivät puolustukseen, he onnistuivat todella hyvin. Havu ei pystynyt rikkomaan puolustajien ekonomiaa, kuten Mad Lions onnistui omalla hyökkäyspuolellaan. Ja tämä johti Mad Lionsin 16-11 karttavoittoon. Tämä tiesi Havulle 1-2 tappiota ja todella tärkeän turnauspaikan menettämistä. Joukkue kun ei karsiutunut mukaan Flashpointin toiselle kaudelle, ei ole mukana ESL Pro Tourilla ja pelaa lähinnä ainoastaan erilaisia pienempiä turnauksia. Joukkue on pelannut Sami X7 Laasasen kanssa virallisesti lähes tasan 3 kuukautta ja tämän aikana X7 teki lyhyen pyrähdyksen ensin riveissä. Onkin siis nyt kiinnostavaa nähdä, että mihinkä Havu tästä vielä päätyy. Pitääkö aloittaa kaikki alusta vai
Mitä nyt tehdään? Samaan aikaan, kun Godsent ja Havu taistelivat Elisa Invitationalissa, OG ja Aleksi B. Virolainen pelasivat Blast Premierissä syksyn runkosarjana toiminutta turnausta. OG:n panoksena oli päästä suoraan syksyn finaaleihin tai joutua karsimaan showdownin kautta finaalitapahtumaan. OG:n pelit lähtivät varsin kivasti käyntiin, kun avausottelussa vastaan asettui ja kaatui Pohjois-Amerikasta saapunut EG. Ottelun karttavalikoima oli varsin OG:ta suosiva, kun kaksi ensimmäistä karttaa olivat Mirage ja Inferno. Toki ottelu ei tähän päättynyt, sillä molemmat voittivat omat valintansa ja ratkaisu saatiin Overpassissa vastaan varsinaisen peliajan viimeisellä kierroksella. OG:ta vastaan voittajien ottelussa tuli Navi. Ottelu oli yllättävänkin selkeästi OG:n hallussa alusta loppuun. Navi oli vastaan tulija molemmissa pelatuissa kartoissa. Mirage päättyi OG:n 14-16 voittoon, kun myös Navin valitsemassa Dust 2, jonka OG voitti selkeästi 9-16. Ottelua katsoessa tuntui siltä, että Alexander Simple Kostylev yrittäisi yksinään kantaa joukkuetta voittoon ja muilla ei olisi tässä tehtävässä osaa tai arpaa. Tokihan Simple otti ottelussa selkeästi eniten frageja Navin puolelta ja oli tärkein yksilöpelaaja, mutta ottelut voitetaan ja hävitään joukkueella. He sticks this. This is big. Alexander going for the jump shot. Not gonna get it. The defuse. Alexi B with the triple and he gets the job done. Simplen kantaessa Navia oli OG:n puolella päivän hahmo Mateusz Mantuu Wilczewski. Nuorukainen nappasi kahteen karttaan 50 tappoja vain 32 kuolemaa, ollen tärkeä osa OG:n avauspeliä voittaen 14 avaustapon yrityksestä 11. OG:lle ei kuitenkaan riittänyt juuri varmistunut paikka Blast Premierin syksyn finaaliturnaukseen, vaan lohkovoitto oli selkeästi mielessä. Lohkofinaaliin vastustajaksi selvisi Navi, joka voitti häviäjän finaalissa nipin 2. Ottelu OG:n ja Navin välillä lähti käyntiin samalla tavalla kuin edellinen oli päättynyt. OG meni ja ryösti Navin valitseman Dust 2 luvuin 16-9. Dust 2 valitseminen omaksi karttavalinnaksi on kuitenkin melko turhaa, koska lähes jokainen joukkue pystyy pelaamaan sitä hyvällä tasolla, ja nyt se rankaisi Navia jo toistamiseen. Navin onneksi OG on tottunut voittamaan vastustajien kartan ja häviämään omansa. Täydellistä toisintoa aiemmasta kohtaamisesta ei saatu, kun Navi onnistui kasaamaan rivinsä ja sai aikaiseksi hyvän terroristipuolen Miragessa. Tämä johdatti heidät 16-10 voittoon ja kohti kolmatta karttaa nukea. Kartta lähti OG:n kannalta hyvin käyntiin, kun he saivat hyökkäyksessä 8 kierrosta vastustajan 7 vastaan. Nuke on puolustuspainotteinen kartta, ainakin normaalisti, joten se tarjosi OG:lle hyvät saumat karttavoittoon. Has told him he has to keep going, otherwise he's never gonna get to the bomb site. And now it's Flamey, 1v1 against Alexi B. Nice idea of just dropping the Molotov behind him. Flamey walking in on the other side, opening the door. He definitely knows where he is. He's got the armor, he's got everything going for him here. And now, a bit of a positional advantage and he'll take him down. Good double kill, Alexi saving this team. Heti kun puolisko alkoi, OG ei päästänyt Navia pelaamaan niin kuin he halusivat ja hyökkäykset pysähtyivät seinään. Navi sai kasaan muutamia kierroksia, mutta OG:n ekonomiaa he eivät saaneet rikottua kuin kerran ja tänä aikana saadut kierrokset eivät riittäneet Naville. OG voitti kartan 16-10 ja koko ottelun 2-1. OG siivitti tiensä finaalitapahtumaan parhaalla mahdollisella sijoituksella ja itseluottamus OG:n leirissä kasvaa kohisten. Kuten myös heidän HLTV-maailman ranking-sijoituksensa, joka on 3.11. päivitetyssä versiossa 7. Siis 7. Ilmeisesti Alexi B sai sieltä Gold Greeniltä vähän drivea lisää pelaamiseen. Aiemmin mainitsinkin nopeasti, että Ense joutui perumaan osallistumisensa Elisa Invitationaliin, kun Jani Aerial Jussila jättäytyi toistaiseksi sairaslomalle. Koko Kioski Gamingin toimitus toivoo Jussilalle pikaista paranemista ja nopeata paluuta pelikentille. No, koska CS-joukkue kuitenkin tarvitsee vähintään 5 pelaajaa, piti Aerialille löytää sopiva korvaaja. Alun perin loogisin ja huhutuin vaihtoehto oli Godsentin Zen, jota Allu myös vähän kiusasi omassa live-lähetyksessään. Haluatko sä tulla Ense? Meikä vai? Niin. Sun striimi? Ei. Siis joo, puhuin sen kanssa. Siis on striimi, ei. Älä sano mitään. Tämän viikon tiistaina ESL kuitenkin julkaisi perjantain alkaavan IEM Beijing Haidian turnauksen kokoonpanon joukkueen osalta. Ja sieltä löytyi havussa pelaava Joona Doto Force. Kauaa ei siis annettu jengin aivan tyhjän päällä spekuloida. Myöhemmin vielä varmistettiin, että Ense todellakin on ostanut havulta Doton itselleen. Yllättävä veto, koska todella moni povasi Zenin suuntaan. Mutta toisaalta ehkä oli jo aika antaa uusien tuulien puhaltaa ja pistää vauhtia näihin uudempiin lupauksiin. Uusi julkistus oli myös Ensen uusi valmentaja, joka hänkin on entinen havulainen, nimittäin Eetu Saha.
Hän oli taas suomiskenen suflea kerrakseen. Suuret onnittelut siis meidän puolestamme vaan jokaiselle osapuolelle, paitsi ehkä Havulle. Ja toivotetaan todellakin tsemppiä tulevaan. Toisaalta ei Havulla ehkä mitään hätää ole, koska noilla rahoilla, mitä ensin niille syytään, niin voi ehkä jo kloonata tiimiin uuden pelaajan. Muista laittaa kanava tilaukseen ja kommentoi alas, oliko ensin tekemä siirto sun mielestä oikea ratkaisu vai väärä ratkaisu. Ja jatketaan me keskustelua siitä.